todella paha nousta. Jäi. Näin. Kohti Pallasta mennään. Tästä Jeriskylä. Jätti auto tähän Jeriskylä parkkiin ja Pallaksen suuntaan. Matka jatkuu tästä ja pakkasta joku 15 astetta. Kello on vähän yli 10. Joo. Latu on vedetty tänään. Mikäs kämppä se oli? Oliko se Mäntyrova kämpälle ja siitä vasemmalle Sorasjärvi vai mikä se oli lenkki. Vajaa 30 kilometriä. Ilma taas hetken päästä lämpiää kyllä. Roskaa paljon. Täällä on käynyt myrskytuuli heittänyt roskia ja oksia. Muuten on komea keli, aurinko paistaa ja hienot hiihtokelit taas. Roskat käytiin viemässä tuolla mökin roskat. Oli semmonen reilu 10 kilometriä per sivu. Meillä on pitkät roskan vientimatkat täällä. Mäntyrovalle 11 kilometriä. Pallakselle 16. Kohti Mäntyrovaa. Vasemmalla tuossa menee Pallaksen tie. Tuossa menee tie, Pallaksen tie. En mä hoksannut koskaan. En oo hoksannut koskaan katsoa tässä. Tie. Auto. Miten menee? Oli muuten pitkä suora tässä. Vähän hengästyttää. Olisiko kilometri ollut vajaa?
Kyllä kilometri. Aika lailla kilometri. Nousua. Autoa tiellä. Nousua kilometriä. Ajan tähän. Kuvaan kaikki. Mä tuun hakee sitten lauantai-aamuna. Sepä hyvä. Kyllä tuossa tuli lämpöä tässä. Lämpöä tuli käsiä joka paikkaan tässä. Aikamoista nousua vajaa kilometri mitä tuossa. No, jatkuu. Siellä näkyy Pallaksen huiput. Nyt rupeaa lämpiämään. Mä ei oo ihan hirveästi nämä koivut kasvanut tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Oh. Tosi mahtavaa. Tää sama. Se hiiri tuli tuossa latualta. Viime vuonna tässä kohtaa hiiri meni latua pitkät matkat. Ja tuossa otettiin taas sukset pois, kun oli niin lunta kertynyt pitoalueella aivan sairasti, mutta nyt on kyllä hyvä keli ja hyvä latu. Ei tämän parempaa hiihtokeliä täällä nyt voi ollakaan. Kyllä näin on. Jatketaan matkaa kohti Mäntyrovaa kämppää.
sulle piti sanoa mulle. Niin. Ukko tuli vastaan, tällä vanha käypä, niin ylämäkeen mentiin. Ja Kun tuossahan moni tulee just haarakäyntiä. se tuli vastaan tätä meidän puolemmasta latua alaspäin ja sitten me vaihdettiin vasemmalle, katsoa kun se tulee tätä samaa latua, niin no sekin vaihtaa sitten oikealle takaisin ja sitten mennessään huikka sitten. No ei se huikan, se Ärjy siinä, että se on teidän latu, menkää sitä. Kaikkea sitä näkee täällä erämaassa. Näin hieno. Meni oksa poikki tuosta. Iso oksa meni poikki tästä männystä. Missä tällainen mänty olisi iso? On ennenkin mennyt jo poikki tuolta. Kelottunut tuolta ylhäältä.
Torassieppi. Joo, käydään. Torassieppi 13. Ja... Joo. Joo. Ai siinä on talipalleja laitettu. Koitan sen mehun tulla. On 12. Joo. Ja se pitää jääpuikko. Katsotaan. Torassieppi 12. Torassieppi 9. Seitinpuoli toisessa. No seitinpuoli vanhoissa.
Tuossa joella syötiin eväät ja vähän kuvailin siinä. Matka jatkuu. Yhtäkkiä kuuluu vaan tuolta rohinaa. En mä katso, mä olin, että mä en siis sanoa sulle, että tehtaanko mennä ohi. Mikäs tuo Tunturilapin taival? Pallas 18. Mäntyryvalta 13 tultu. Jerikselle 8. Särkijärvi 6. Te tästä ihan mahdottomia enää. Kyllä. Varmaan vielä kelekalla ajat tässä, kato. Aika korkea. Kyllä tää on.
Ei ole enää pitkä Jerikselle tästä. Kohta mennään tuon tien yli. Tää? Joo. Kello on 2:30. Tien ylitys oli äsken. Tuo Särkijärvi-tie. Pallastie, mikä tää on. Tullaan risteykseen taas. Vasemmalle Jeris, oikealle Pallas. Pallasko toi Olos? Häh? Joo. Torassia pitää 2,3 tullut torassia. Tuntuu vaan niin. Niin. Tuntuu vaan niin sieltä vaikka, että niitä palamista. Joo. Se tuntuukin vaan niin paljon pidemmältä. Vitonen vielä Jerikselle. On se niin yllättävän pitkä. 4 tuntia ollaan tultu. No kyllä se menee. Joo. Ei muuta kuin eteenpäin. Ei tännekään voi jäädä. Tai voi jäädä, mutta ei kauhean kivaa pitemmän päälle. Eikä tässä nyt väsytä tässä vaiheessa vielä. Mitä tästä tuli yli 30 kilometriä lenkistä. Reilu 30. Aika helppoa. Ei ole hirveitä nousuja tällä osuudella. Vielä täällä nousua ja laskua. Sata 000 kilometriä neuvos.
mahtavaa. Se piti vähän katsella. Rupeaa tuntuu hiihto taas tältä päivää. Tässä on hotelli Jeriksen pihassa kohta. Okei. Autoparkisto. Parkisto tuolla Jeriskylän yläosassa. Hiihtoreissusta. Onko hyvin? No oli vähän laskettu sillä, että 10 kilometriä oli hukattu siitä reissusta, että piti olla 22 kilometriä, niin se olikin 32. Niin, mutta kun unohtui loppuun se. Niin, no tarviiko sitä 10 kilometriä nyt sieltä? No jos ne järjellä, niin ajattelua jos tässä nyt ajattelua oikein niin kuin järjellä, niin 12 kilometriä tonne Mäntyrovalle ja siitä No, on kun et sä ajatellut järjellä. Niin. Siitähän toistakymmentä. Aika tasasta oli, mutta sitten tuo loppu oli ylämäkeä, niin siinä meni vähän hyytyä sitten tuolta jäätä pitkin olisi päässyt mökille, mutta ei jaksanut. Meni sitten autolle ja sieltä tultiin takaisin. 32. Tämä on 33. Kyllä. On tällainen hietty.